Osku! Oskari! Thank you.
Vahvasti aloin.
Kaksi kolmonen, Jesse teki.
Voitte korjat. Häh? Voitte korjat. Joo, voidaan korjata. Korjaus äskeiseen siis numerolla 23. Maalintekijä Helmeti Jess. Kotijoukkue 2-1 johtoon, maalintekijä 77, Alex Lyme. Jääkelyautokuskin poika! Thank you.
Yeah.
ihan kolme. Molemmat. Ei, tää on ihan suora. Niin vielä. Thank you.
Thank you.
Thank you.
rumpu? Kyllä. Kuka osaa soittaa? Ei tarvitse osata. Ei tää mitään tarvii osata. Thank you.
Hyvä Jokke! Hyvä duuni Jokke! Veto jo! Yeah.
moi. Hyvä Jokke, hyvä yritys. Hieno Aleksi, hyvä! Hyvä Allu! Janne irti! Janne ja Late irti!
Yleisö vaatii ei. Valmennusjohdolla on vähän rahat takaisin! Yritys on jäädä kiinni! Jaksaa vielä painoa!
Kohta Aleksi! Hyvä Jokke! Hyvä Lyky! Thank you.
Thank you.
Mennäänkö sinä? Tulisi maaleja. Oletko? Oletko?